Morjens vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon parille löytänyt. Ja tervetuloa Vesivehmaan SM Enduroon. Nyt nimittäin ajetaan kotikilpailu, tai osittain kotikilpailu, tuttuja reenipätkiä osittain, paitsi tää yksi, mutta on käytännössä kotikilpailu. Viikko ollut, mahtunut vähän kaikenlaista taas, kun viime viikonloppuna oli konnevesi. Vähän käyty kiropraktikolla avaamassa paikkoja, ollaan mun selkää niiden kanssa ja lantio koetettu vähän saada parempaa kuosia. Ja tuntuu, että alkaa niinku silleen jeesaa, että kisapäivän jälkeen ei ole enää niin jumissa, mutta sitten se vaan vaatii säännöllistä käymistä, että saadaan niinku, se lähtee siihen suuntaan menemään, mitä tavallaan on toivottu. Ja siitä on ollut kyllä niinku, huomaa sellainen apu, että kun kroppa voi hyvin, niin kyllä sitten niinku tavallaan mieli voi. Ja sama on ollut mentaalivalmennustalla Miljan kanssa tehty, niin se on toiminut itselle, saanut sellaista tiettyä rauhallisuutta tuohon. Toiminta ja keskittyminen on niinku, tuntuu, että parantunut, ja toivotaan, että se tänäänkin toimii. 3 pätkää, kävin vähän kävelemässä niitäkin, ja silleen ei mitään ihmeellistä, vauhikasta mestaa. Yksi pätkä tuossa on se 2. kääntyilevä, se on vähän sellainen teknisempi, veikkaan, että siellä varmaan tulee eroja. Ja sitten tämä 3, mitä nyt tultiin katsoa, tässä on tollanen, miksikä tätä spiraaliksi sanotaan, niin tämä on tässä lopussa. Ajetaan tuonne tavallaan, pyöritään tuonne niinku sisään koko ajan, ja sitten sieltä lähdetäänkin tulee taas niinku poispäin sieltä spiraalin keskeltä. Ja katsotaan, ihan hauskaa, että jotain uuttakin keksitty tuohon. Eihän siinä, tässä on joku 1,5 tuntia lähtöä, ja katsotaan, miten se sujuu. Nyt on 3 lähteä minuutissa. Onneksi on aamukosteus, niin ei pitäisi pölyhaajata ainakaan heti aamusta. Mutta katsotaan, miten se sitten päivän aikana. Nyt on ollut kuitenkin niin kuiva viikko, että lähteekö se sitten pölisee niinku enemmän vai mitä tapahtuu. Hyvä fiilis, vaikka vähän ehkä hektisempi viikko ollut kuin noissa. Jotenkin Sipoo, se sai sellaisen pienen niinku rauhan. Niin kuin siellä puhutaan, ollut sellainen hyvä fiilis. Sama oli tuolla Konnevedellä, että sellainen hyvä fiilis, rauhallinen olo. Niin ehkä nyt oli eilen vielä niin kuin aika hektisenä illalla, mutta tuntuu, että ihan ok saanut rauhoitettua niin kuin itseään tähän valmiina kisaan. Ja vedetään vaan ja katsotaan, mikä tulos irtoaa. Hieno tarrasarjakin tuli. Käytiin uusi tollanen holotarrasarja tekemässä. Ja sanotaan, että pyörä on kyllä varikon näyttävin. Siitä ei jää homma kiinni. TT-teippi loihti kyllä ihan uskomattoman näköisen. Tai niin kuin, että toi materiaali, että se tekee niin paljon, se kiiltää, niin onhan se tyylikäs. Kiva, että saadaan meidänkin lajiin jotain niin kuin hienoa taas tehtyä. Mut joo, eihän siinä. Mä tänään kävelen vähän tuota spiraaliin. Vähän vaan niin kuin köpöttelen jalkoja auki, lihaksi auki. Ja sit rupee pukee ja aletaan vetämään kisaa. Ja katsotaan. Mm-hmm.
se on kilpailu takana ja olipas raskas. Jotenkin tokan kierroksen jälkeen jo tuntuu, että aika niinku mehut pois miehestä, että en tiedä mikä oli, mutta jotenkin oli niinku sellainen ehkä ihan normaali niinku sellainen väsymys. Tai tuntuu, että nuo aikaisemmat kisat, Sipoot ja Konnevedet on jaksanut niinku hyvin, mutta nyt oli vähän sellainen, että niinku kondis loppu vaan yksinkertaisesti. Mutta ihan hyvä päivä. Olisiko ollut nyt yleiskilpailu 15 sitten, että se on ihan onnistunut suoritus itselle. Et alkuun vissiin jossain 12 paikkeilla taistelin, mutta joutui antautumaan vähän. Vaikeaksi meni kakkospätkä. Se yllättävästi kuluja oli syheröinen, niin tuntui, että mä en saanut sinne sellaista niinku rytmiä. Ja tuntui, että niinku kolmonen oli vähän iso vaihe. Ja sit mä yritin niinku kurveja, että mä lähtisin vähän niinku vauhikkaammin, niin ei se sit oikein lähtenyt. Ja sit kun käytti kakkosta, niin se oli taas jotenkin niin pieni, että se jäi vähän suttaa paikalle. Hyvä päivä kaiken kaikkiaan. Oli kyllä kivaa ja ajattelin eka, että ei ole raskas kisa, mutta kyllä tämä nyt ainakin just itselleni tuntui raskaalta, että mehut on poissa. Tuolla oli vielä haastava siirtymäkin. Hyvät pätkät silleen. Harmillisesti vissiin 2 loukkaantumista tuohon ekalle pätkälle. Tänään sattui, en tiedä pois sitten alkoi toiselta. Niin kuin sitten toiselta kerralta niin kuin ajat siitä kaikilta vai miten se. Että en ole vielä siitä yhtään varma, että nekin voi sitten vaikuttaa vähän tuloksiin. Hyvä päivä. Tästä on hyvä jatkaa niin kuin jämsää ja jää sellainen hyvä fiilis. Ja sitten on hauska, kun moni ihmettelee, että mistä Viljakainen on saanut vauhtia. En oikeasti tiedä, että mikä niin kuin tässä on tapahtunut, että mistä tämä niin kuin vauhin parannus on tullut. Mutta näyttää kulkevan, niin silloinhan se on hauskaa ainakin itselle. Ei mitään, me ruvetaan pakkailemaan ja eiköhän se kisaa sitten tällä erää taputeltu. Hei! Kiitos kun katsoit tämän videon. Jätä ihmeessä tykkäys, jos tykkäsit ja seuraat kanavaa, jos sua kiinnostaa enduroaiheinen sisältö. Nää seuraavan videon parissa. Siihen asti. Moro!